tuikku on saatu valjastettua ja satulat ja kaikki paikallaan. Nyt sitten kohta lähdetään menemään tätä maastorataa. Ja samalla pitäisi vähän koittaa tehdä ilmakuvausta. Hei, mihinkäs suuntaan meinaatte lähteä? Rauhallinen kierros. Tuolla taustalla näkyy tuo rata. Menee tämän pellon ympäri. Ja tuolla on sitten vähän noita työkoneita ja puukasoja. Tää on vähän paha kuvata, kun tässä on tää sähköjohdot menee ihan tässä näin. Ja sitten tuolla keskellä olisi hyvä, mutta en mä viti tuonne hevosten laitumille mennä. Tulee sitten uteliaana kuitenkin katsomaan, että mitä mä oikein touhuan. Täällä nyt jonkun verran tuulee, että tuleepa hyvä testi tuolle kopterille, että pystyykö sitä operoimaan näin kovassa tuulessa. Nyt jos katsoo tarkkaan, niin kirsi menee siellä taustalla hevosten takana. Lämmittelyä vielä. Toihan on hauska, nyt siellä on tappi ja kaikki on tuolla taustalla. Nyt ottaa tuikku vähän lämmittelyä tässä.